No niin, se olisi Joonaksen Rajun yhden täällä taas ja tervetuloa uuteen videon pariin ja mä en ymmärrä miksi ei voi tykätä näin mun videoista aina vaan tulee tännestä ei tykkää. Mitäs paina siitä yhtään nappulaa? Niin. Minä en ihan niitä, ketkä paina. Ei tykkää nappuna. No, en nyt ala valittamaan, koska minä teen näitä muuten vaan nyt videoita YouTubeen. Tämä on mun joku NS-harrastus. Nyt mä yritän soittaa hyvää yötä ja huomenta. Ei hitto vielä nukkua. Eli oho. YKK. YKK. Ne. Juu, moikka.